No niin, aloitetaan. Tänään käydään läpi tämmöisiä. Vessapaperihankintojen ulkoistaminen sekä uhkapeleistä sakottaminen. Tää vessapaperihankintojen ulkoistaminen on tämmönen päivän polttava puheenaihe, tai oikeastaan pitemmänkin ajan polttava puheenaihe. Meillä on täällä ollut tapana keitellä muun muassa papereita semmosissa isoissa padoissa ja niistä sitten leipoa se vessapaperi. Ei vittu, en mä oikein kuule. Sitten toinen juttu on tää uhkapeleistä sakottaminen. Sehän on täysin vastuutonta hommaa tuommoinen uhkapelin pelaaminen. No niin, ja onko teillä ehdotuksia näistä vessapaperimerkkilaaduista? Meillä Karin kanssa on kyllä ollut tapana pyyhkiä perseemme hiekkapaperia. Eikä tunnu missään. No ei varmaan tunnu missään. Teillä muuta saattaa olla vähän tällaisia neitimmäisiä ongelmia. Mitä on hyvä elämä? Onko se sitä, että menee koulun jälkeen Arnold's Donutsiin? Hyvä elämä on sitä, että tuntee rakkautta sydämessään. Sydän, se on vaan sellainen pumppaava elin. On pennan faller, niin se on menos. Uhkapeleistä sen verran, että kyllä se melkein pelaajalta sormia on vietävä, ettei ne uhkapelit enää jatku tässä porukassa. Sen verran paatunutta porukkaa kyllä. Niin, mitä Do all the crazy things that you can't explain. You shoot the moon, put out the sun when you love someone. No niin, ja niinhän se on, että rahalla siitä hevosesta pääsee, niin miksi pääsitte kokouksestakin, että tää oli nyt varmaan tässä. Minä haluaisin vielä tähän kokouksen loppuun tästä asian huomioon. Tästä taululle. Nostatko sen siitä? En nosta. Joo, mitäs nyt tästäkin sitten opit? Lähinnä se, että no kaikki on täysiä idiootteja. Joo. Kuule, mä luulen J.P., että me mennään nyt pelaan pilistä. Häädetään ne kakarat pois sieltä alkoholista. Sehän paskaa. No joo. Kuule Ursus Harttus, paista noin valot pois. Joo, Joo. minä laitan. Niin siis tosiaan tämä Internetix on todella hyvä sivusto, että sieltä löytää matematiikat. Ja, missä se kaikki? Joo, no minäkin tästä varmasti lähden. Kotona ollaan salkku. Hyvää yötä, pikkusalkku.
On hetkittäin piinaa, ilman hauskaakin voi olla viinaa. Joo, hyvässä ja pahassa, pidän pullokeräys mummot rahassa. Rip maksa, goodbye aivosolu. Abile, kohta, metsässä Jari, Otto 15. Otan hörppyy, Irvin imu. Mulla on jano, anna hirvi. Saanko mä joku? Onko sulla meininkiä? Älä painaa tuossa. Joukkas! Sillä on puulirkki. Kuinka? Mä tain se vasta, et se voi... Se on vähän tiukas siellä. Siis hyvästi selvä päivä. Let's mennään. Koputa vaan jo. Marinoidaan, nyt maksaa. Mä tarjoon, sä maksat. Hei tyttö, lauletaan viisuu. Viina pukee sua ja yleensä riisuu. Turha, mua on syyttää. Nyt loppu juominen ja aletaan riittää. Ja lukossu ja kaljaa. Hölkyn kölkyn. Me nostetaan maaljaa. Selvästi hyvä päivä. Hyvä päivä. Toi purovarsi. Purolla näyttää. Älä ota liikaa. Olisiko se näin? Vai saako tähän jäädä? Älä nyt. Mä otan vielä vähän. Jos sulla on jano suu auki. Jos sulla on jano suu auki. Okei, Anton vittu sieltä. Slash. Joo. Just näin. Koputus, niin mitä teet? Mulla on jano, sulla on jano. Kaikki sanoo. Hyvä juoma, parempi mieli. And now for something completely different. Maanantai-aamuna krapula ja vapina tuijotan vessan seinään. Olen työpaikan sonni, porsa sekä apina, suu täynnä kuivaa heinää. Silti toimistan tyttöjen salaisissa unissa, kaikkien kanssa vehtaan. Tunnen hankaussähköä, kipinöitä munissa, minä se vasta kehtaan. Olla mies, nainen, tahdotko että sun...